Terve. Nyt meillä on vuorossa sitten tämmönen autopeli. Tässä oli tällainen toiminta, että tässä saa vaihtaa musiikkia. Tässä oli kaksi kappaletta. Tai radio kiinni. Tää on varmaan tää on varmaan ensimmäinen peli, mitä mä oon Commodore 64:llä pelannut. Ja tästä oli myös semmonen kolikkopeliversio. Kahdeksankymmentäluvulla. Ja siinä oli oikein ratti ja kaikki. Ei saatana. Tarkoitus sanoa pahoja tuhmia sanoja, mutta mutta kun mä muistan tämän kohdan kyllä. Mä kerron semmosen saavutuksen tästä pelistä, että mä menin tämän silloin Commodorella aikana, niin mä menin tän läpi. Mikä nyt jumaliste pois edestä. Tää tuli silloin, kun osti sen tietokoneen, niin oi vitsi! Tää tuli sen paketin mukana. Mitä? Ei, aika loppu. Eipä on tullut ainakaan nyt päästyä läpi tätä. Mut silloin mä tosiaan joskus menin. Menin tämän läpi. Vaihdetaan musiikkia vielä. Kyllä mä väittäisin, tietenkään ei tämä niin kuin ensimmäinen tietokonepeli on, mitä mä pelasin, että ennen Commodoreahan mulla oli sellainen tietokone kuin Salora Fellow. Semmosta ei varmaan moni tiedäkään. Niin siinä oli sellaisia hyvin yksinkertaisia pelejä. Mutta silläkin pystyi koodaamaan itsekin pelejä ja ei osu niihin. Se oli silloin joskus 80-luvun alkupuolta, kun oli mulla se Salora Fellow. Siinä oli minkään sanonko mihinkä.
siinä oli semmonen näppäimistö, semmonen kuminen. Ja tota, ne napit piti semmosen piippausäänen, kun niitä paino. Se on mun ensikosketus tietotekniikkaan, se laite. Oi! Salora Fellow. Mutta tämä on tosiaan... Oli Commodore 64. Paketin mukana tuli tämä Outrun. Wow, wow, wow. Oi! Mähän pistelen menemään. En mä muista montako stagea tässä on, mutta... Hädin tuskin mä tunnistan noita autoja, mitä noin muut autot on. Tää on kyllä Ferrari selvästi logosta päätellen, mutta tota... Oiskohan noin Porscheja? Toi oli kupla. Voi vittia. Tuosta lava-autosta en tiedä mikä se on. Olkoon nyt vaikka... Hiluksi. No ei se kyllä Hiluksilta näytä, mutta... Ei, älä mene sinne reunalle. Kello loppuu. Pois edes. Oh. Siis. Pois edestä nyt. Siis meikäläinen vetää melkein 300 täällä menemään. Älä nyt aja niitten paskahuussien päälle. Ja Hiluksit pois edestä nyt. No, mene pois. Mene pois. Ja kuplavolkkarit kans helkkariin siitä. On laadukasta... Laadukasta Commodore-musiikkia soi taustalla. Oi juman kautta kuplavolkkari, men... muualle siitä. Ei sanonko mä mitä kohta, kuulkaa. Oliko se oikeasti noin lyhyt peli? Ja mä muistin, että se oli paljon pidempi. Mä rupesin jo leijumaan, kuinka mä oon mennyt sen läpi. Oho. No se oli siis noin lyhyt peli. Semmonen peli tällä kertaa. Hyvää muuten. Rainbowin mansikkabanaani. Sellainen peli tällä kertaa.